Minun pitää treenata kolibreja. Niiden on oltava huippukunnossa, jos iskemme Sorceressin kimppuun. Seuraavanlainen. Vainokit hyökkäsivät eilen kello 18.45. Puolustimme parhaamme mukaan, mutta ilman johtajaa emme kyenneet tehokkaaseen vastarintaan. Kello 19.00 ryhmän muut jäsenet jäivät vangeiksi ja vainokit saivat vallattua tukikohdan kokonaan. Suosittelen, että tuhoatte vihollisen raketteilla painamalla hyökkäystä, sir. Tämän oven pitäisi tuhoutua yhdellä tarkkaan tähdätyllä raketilla, sir. Vihollisen muonat. He eivät marssi kauan tyhjillä vatsoilla. Sir, vainokit ovat tukkineet seuraavan luolan uloskäynnin turvaovella, joka tuskin avautuu räjäyttämällä. Suosittelen, että laskeudutte painoille ja kannatte ne oven sivuilla oleville painokytkimille. Kun olette asemissa, voitte pudottaa painon painamalla rynnäkköä. Voitte katsoa alas painamalla toimintaa kerran ja ylös painamalla sitä toisen kerran. Sir, olemme melkein perillä ja minä olen heti tässä takananne. Thank you.
laitettu. Hip. Jakoon, sir. Sensor.
otin tämän munan vihollisilta ennen kiinni jäämistäni, sir. Mitkä ovat käskynne, sir? Mitkä ovat käskynne? You